Haavistoinen, Juha Rytkönen, Mikke Kykkänen ja Petri Saarela. Viimeistä kertaa toivon mukaan turvalippu laskeutuneena. 10 sekunnin lippu esitetty kilpailu ja sitten lähdetään. Koski ei kerkeä, tulee Petteri Koski. Ampaisee kärkeen, vetää luukun kiinni ja Mikke Kykkänen hakee ulkoa, kuinka käy. Koski ja Koski saa kyllä pirullisen miehen peräänsä. Jottu rajalla tulee ilmoa. Ja yrittää ajattaa. Seuratkaa hei, jos ratkaisu lähtee siihen tilanteeseen, Jottu yrittää ajattaa Kosken ajolinjaa tuolla asfaltikaarteessa ulospäin. Yrittää varmaan. Paikkaa tulee niin. Jaksaa ilostaa ja mitä ettei vaan pökä. Tulee Jottu sieltä tällä hetkellä, eikä siellä näy enää missään koko Koski. No niin, nyt onkin sitten tilanne kilpailija numero 38, Gustavi Venäjä. Elikkä todellisuudessa ykkönen on tällä hetkellä 273 numerolla kilpaileva Juha Rytkönen, johtaa tällä hetkellä sitten Pasi Välimäki, eli Välimäki, sitten edelleen 302 kierroksella ja sitten Petri Saarela. Ja siellä oli Välimäki kärkissä kun viimeksi vilkaili, eli uusi maestro kyllä on tulossa, se on selvä asia. Tällä hetkellä on sitten Kalmanakin ja kärkipaikalla ja pikkuisen asukkaan Petri Saarela on kakkospaikalla. Eli Välimäki tulee olemaan tätä ykkönen. Mä uskon jo siihen, en enää. Kakkoseksi Rytkönen tulee kolmas. Neloseksi 198 numerolla Toimistoinen, viitoseksi Kykkänen, kuudenneksi Koski ja seitsemänneksi Rajala. Ja nyt sitten tosiaan tuo tukitushomma, toivotaan nyt sitten, että siellä mahdollisimman nopeasti saataisiin se kärkikolmikon kuljettaja olevalle ja yritetään nyt antaa sen verran aikaa vielä pysyä pelissä mukana.